Moi! Mä suosittelen, että te käytätte joka päivä vähintään 3 tuntia suomen kielen opiskeluun, jos te haluatte oppia sen täydellisesti. Ei vaiskaan, teidän ei todellakaan tarvi opiskella monta tuntia päivässä tulosten saamiseksi. Mä tiedän paremmin kuin hyvin, että on tosi vaikea löytää aikaa kielten opiskeluun koulun, töiden, harrastusten, perheen, ystävien ja kaiken muun ohella. Vähän on kuitenkin parempi kuin ei yhtään, ja mä suosittelenkin opiskelemaan vähän joka päivä tai joka toinen päivä kuin monta tuntia yhtenä päivänä viikossa. Tässä videossa mä annan teille muutamia vinkkejä, miten te voitte helposti lisätä suomen kieltä teidän päivään. Ensimmäisenä ehkä tärkein asia, nimittäin mä oon alkanut herätä joka aamu puoli tuntia aikaisemmin, mikä tarkoittaa sitä, että mä voin opiskella kieliä joka päivä puoli tuntia ennen kuin mä menen töihin. Mä aloin tehdä tätä sen takia, koska mä oon aina töiden jälkeen niin väsynyt, että mä en todellakaan jaksa keskittyä jonkun uuden asian oppimiseen. Ja aamulla musta on ihana juoda mun aamukahvia samalla kun mä luen tai katon jotain videoita espanjaksi tai jollain muulla kielellä. Mä tiedän, että kaikilla teillä ei ole mahdollisuutta herätä aikaisemmin, jos te jo heräätte ennen 6 ja teidän täytyy saada lapset kouluun ja muuta. Teille mä suosittelen, että te lisäätte kielen opiskelua sellaisiin hetkiin, jolloin te teette jotain sellaista, mikä ei vaadi ajatustyötä. Te voitte vaikka lukea joka aamu yhden artikkelin, uutisen tai jonkun muun videon tekstin samalla, kun te syötte aamupalaa. Tai mä esimerkiksi kuuntelen podcasteja, kun mä menen töihin, ja tätä te voitte tehdä helposti, vaikka te ajatte autolla. Työmatkat on tosi hyvä hetki vaan kuunnella sitä kieltä, ja jos te teette tätä joka päivä, niin te kuuntelette huomaamattanne monta tuntia viikossa, riippuen tietenkin teidän työmatkan pituudesta. Ja helpottaakseni tätä mä tein just Patreon-sivuston, jonne mä laitan tästä lähtien kaikkien mun videoiden audiot, joten te voitte kuunnella niitä ilman, että teidän täytyy katsoa niitä YouTubesta. Sitten yksi asia, mitä mä teen, myös sen takia, että mä vihaan tiskaamista, mä kuuntelen kieliä, kun mä tiskaan. Eli yleensä mä laitan jonkun videon pyörimään ja saan sitten tehtyä yhden tylsän asian samalla, kun mä opiskelen kieltä. Tää pätee muihinkin kotitöihin, eli mä usein kuuntelen podcasteja samalla, kun mä esimerkiksi siivoon mun kämppää. Kielen opiskelu kuitenkin vaatii paljon keskittymistä, joten jos te vaan pystytte, niin näiden asioiden lisäksi yrittäkää järjestää kerran pari sellainen hetki viikossa, jolloin te vaan keskitytte kielen opiskeluun. Ja mä en taaskaan tarkoita monta tuntia, mä itse teen tehotunteja, eli mä opiskelen 20 minuuttia tosi tehokkaasti jokaista kieltä, jota mä yritän parantaa, eli italiaa, espanjaa ja ruotsia. Te voitte tehdä tämän myös vain yhdelle kielelle, eli te vaikka luette suomea 20 minuuttia, kuuntelette sitä toiset 20 minuuttia ja sitten yritätte vaikka puhua tai kirjoittaa sitä loput 20 minuuttia. Tässä oli ne tavat, mitä mä käytän kielten opiskeluun. Teidän ei todellakaan tarvitse tehdä näitä kaikkia, enkä mäkään aina opiskele kieliä, kun mä tiskaan, mutta te voitte valita ne, jotka sopii teidän omaan elämään. Mä en itse käytä appeja kielten opiskeluun, koska musta tuntuu, että mä en opi niistä kauheasti, mutta jos se sopii teille, niin käyttäkää ihmeessä. Esimerkiksi Duolingossa alkaa suomen kielen kurssi tämän vuoden huhtikuussa. Kirjoittakaa kommentteihin, jos teillä on jotain muita vinkkejä, tai kertokaa, miten te itse olette järjestänyt teidän suomen kielen opiskelun. Toivottavasti näistä oli hyötyä. Nähdään ensi kerralla. Moikka!